Pyöreä nappula. Sit kun painaa tekin, niin saa valot tehoa vähän lisenteestä. Mennään vissiin jo pimeämmäksi. Ei siinä mitään muuta kuin sit vaan älyttömää. Joo, saatana. Soitin on hävinnyt. Sehän oli jatketeltä. Niin oli. Niin missä se on se tamburi? Tää. Soit löytyy. Syödään läski. Siis onko se mun vuoro nyt vai? Nyt on sun vuoro. No niin. Hei. No hello. Onko se video? Ole. Anna mä otan vähän kasmaa. No jumalauta. Vitu hyvää lihaa. Vittu kasvissyötyä. Paitsi niin paljon. Tästä hipit tiedä kuinka hyvä tää on syödä kuollutta lihaa. Herkullista. Poppodidodopop. Siellä on sitten leikkaa liimaa askertelu on 1000 kertaa helpompaa. Niin. Mutta yleensä liimaa on idea, että niitä ei leikkaa liimaa askertelu. Menee tarpeeksi hyvin, niin sit se on. Sitten jätkät jommalle kummalle puolelle huoneisiin. Lähden siihen pyöriin vaan alusta. Joo, sitten vaan. Lähden fiilikseen. Joo. Mitkä on sinun fiilikset? Niin, paskaaks tässä? Tää on ihan jees. Töspäjä on niinku melkein jo niinku mennään ihan semmosiks loppukohti vaan ihan vitulliseksi sekamääräksi ja sit niinku helvettimoista reverbiä vaan sinne niinku ja kitara on niinku vaan niinku ja tossa on tos bängeri jos joku haluaa sitä niin oktaaverillakin saa sinne ottaa yhden oktaavin ylös niin tulis olla hän leveästi. Mitä hän tuottaja sanoo? Meidän testataan kaikkea. Tässä on ollut oikein kunnon ruttu säröä, niin sit se on toi pian. Toi on sellainen melkein muffi, tuossa lähtee vaan kauhean. Tää on vaikea soittaa pikkusen. Sellaista paskasäröä. Tavallaan, että se olisi nopea, sellaista sirinää. Tuonne voisi ihan hyvin heittää tuohon, niin kun lähtee säröä. Joo, se on niin kun saatana lähtee hiukset päästä. Kyllä sun mielestä sopii parempi vaihtaa, että bändi on täynnä sosi tyyppiäkin, että se on vähän kaikki kaikkea vai semmoinen, että jokaisella on oma osa-alue. Tietysti jokaisella on oma, mutta No kyllä me tykkään, että me on bändin niinku rumpali ainakin.
kahta oikein niinku rumpali, joka vaikka sanotaan speisiin ja sitten rupeaa sinne kertoa mulle, mitä rumpua pitää soittaa, niin se ei olisi kiva. Et mun mielestä kitarista voi vaihtaa paikkoja keskellä. Oi joo! Oi joo! Tuota, vaan. Joo. Eli joutuu vetää uskoa. Oi joo. Oi joo. Ai minkä joutuu? Tai just toi. And I. Joo. Joo se, joo se. Ne uusiks vaan. Tämmöstä meillä täällä. Ota boosti. Tänään. Vielä on yksi boosti. Ei mä laittaa kohta kananuketti. Kymmeltä nyt sun. Mihin se meni sinne laittaa? Noin 4 kimpaletta meni sinne uuniin. Joo. Mut se on nyt ihan varma. Joo, on kyllä aika noista energiatukkausta sanoisin. No voi mennä nyt saatana mikrokerlaa. Kun se ei käytä uuniin, se on raakaa ne tolleen. Ei. Kyllä se uuni ja kasvis syö, ja kun on, niin se on vaan ainoastaan kannattaa. Kyllä välillä se vähän McDonald'sin cheeseburgereita. Kylmiltään pahimpaan nälkään. Enää niitä on kohta yksi nuketti ja sit sen laittaa uudelleen. Mä oikeesti yritän. No ei, mä laitan mikroon, mut kun mulla on tuot punajuurisalaattia tossa, niin pitää... Eli siellä pitäis saada uuniin. Joo. Pyörää tuot mikros vähän matkaa siihen. Mä siellä shungaamaan. Shunga de Michael Nyqvist. Shunga de... Mä vittu pyöris sen kameran kanssa. Mies. Näin tässä nyt sitten kävi. Painanko rekkeä? No niin, mä painan nyt rekkeä. No niin. Pääsee miksaamaan tarvittaessa. Mitkä se on tunnelmat nyt? Kusetta. Tee brandot. Se nyt pidätteli viikko. Paska ja kusihataa, kun meni näyttämölle. Älä kuseta. Älä... Häh? Älä kuhitti kusetta. Älä kuhitti kusetta.
No, mutta kun mä tarviin apua. Mies! Me kauemmas se on liian pieni. Nyt tää toi. Mies! Ai vittu mun pumppu. Mies!